No niin, morjens. Nyt ollaan täällä Sallassa ja tarkoitus olisi tuommoinen Topsakan taival vetää pikkusen lyhennettynä versiona. Eli tästä Takkuapan kohdilta lähdetään Mehtäautotieltä. Niin tarkoitus olisi semmoinen 3 yösetti vetää tässä näin, että koulunkaan ollaan täällä ja 2 oppilasta järjestää tämmöisen näyttövaelluksen. Niin lähdetään siihen mukaan reissuun ja kuvaillaan vähän videoa. Niin ei muuta kuin lähdetään katsomaan mitä tästäkin tulee. Hyvä naiseus. Eikä kuule. Niin. Joo, lasketetaan nyt ohittaa. Joo, eli alku tuossa mentiin vähän Mehtäautotietä ja nyt tultiin tänne Mehtää oikein polulle, että tää on osa tätä UKK-reittiä, mikä menee melkein halki Suomeen. Nyt on tässä vielä vähän tämmöistä talousmehtää ja hakkuuaukeita, mutta eiköhän tästä kohta parane. Kotaa täällä näin ja liiterit ja huussit. Eli tässä olisi meidän eka leiripaikka. Konttilampi. Joho. No niin, tänne vähän ylemmäksi tosta lammelta laitoin leirin pystyyn. Oli tommonen nätti tuo ensimmäinen siirtymä, semmonen 3 kilsaa oisko. Ihan hyvä tämmönen ajopäivän päätteeksi tommonen helppo. Joo, sitähän tässä vois ruveta iltaa istuu ja syömään ja tämmöstä näin kotaa pistään tulia. Niin. Joo, tossa tuli hyvät tovit istuttua nuotiolle ja kaikki sitten lähti nukkumaan päin. Satui sitten taivalle kahtelee ja siellähän oli hailakoita repoosia, niin niistä tuli ihan ok kuvia, mutta nyt se varmaan rupeaa päivä olemaan paketissa, niin mä painun koisiin. Hyviä öitä ja katsellaan huomenna lisää. Huomenta. Kello tässä herättämässä, kun se aikataulua tässä vaelluksella, että 9 lähdetään liikenteeseen, ettei vaan myöhästy. Ihan tässä oikein erämaa fiiliksen pääse, kun jotain työkoneita tai mehtäkoneita tuolla ääntä pitänyt vähän yötä myötenkin, mutta ei se nyt silleen häirinyt. Mutta joo, lähdetäänpä aamiaisen tekoon. No joo, siinä tuli aamiaiset syötyä ja lähdetään kohta jatkaa matkaa. Niin nyt onkin sitten vähän kovempi päivä kuin eilen, että olisiko 10 kilsaa ja aika paljon nousua, että lähdetään tonne mäkien päälle nousemaan, niin katsotaanpa minkälaista tulee. No niin, täällä oli tämmöstä laiturimallin pitkosta oikein. Kivaa pikku suolampikin. Lähti kyllä teerikoon. Pikkusen Mehtäauto tie yli välillä mennään.
Joo, se tuosta tieltä lähti pikkuhiljaa nousemaan tää reitti. Niin rupeaa tarkenee oikein hyvin. Nyt rupeaa jo vähän näyttää oikeata mehtältäkin. Taitaa siellä horisontissa siintää Venäjä sitten. Elikkäs tää on nyt Pikkukonttilampi. Tultiin Konttilammelle. Siinä olisi veneekki soutajaa vailla. Tässä pidetään sitten vähän pitempi lounaspaussi ja jatketaan matkaa sen jälkeen. Joo, oltaisko me joku 7 kilsaa nyt tultu ja 3 sitten vielä jäljellä yöpaikka. Joo, täällä on ihan kivat tämmöset kota ja liiteri ja huussi tossa vähän matkan päässä. Kaunis paikka. Joo, siinä tuli hyvät paussit nyt piettyä. Sitten on enää tuo 2,8 tonne yöpaikalle palotunturiin. Loppurytkäsy. Katsotaan päästäänkö ennen sateita, että tässä pikkusen on ripsotellut vettä ja illaksi luvattu vettä, niin olisi kiva teltta saada kasaan ennen sateita. Täällä on kyllä hyvät polut ja pitkokset ollut tähän asti. Hyvin on kyllä merkitty. Siinä on lyyrakuusi. Joo, lähdettiin nouseen tänne ylimmäiselle palovaaralle. Niin on tässä mäkeä ollut. Alkaa maisema paranee. Joo, tästä pikkusen reitiltä erkani tämmönen näköalapaikka 100 metriä, niin tultiin tässä käymään. Niin onhan nämä aivan huikeat maisemat tästä näin. Kannattaa ehdottomasti käydä, jos ohi menee. Joo, nyt pitäisi olla sitten leiripaikkakin aika lähellä enää. Pikku siirtymät. Ja nyt tosiaan vasta toinen kulkija tälle reissua nähty. Että eka iltana ennen majapaikkaa yksi näkyy ja nyt tuli sitten toinen jo. Nyt aletaan olemaan kohteessa. Tämmönen kiva pikku lampi täällä. Täälläkin ihan kiva kota, mutta vissiin ei vettä pidä. Ja tietyn liiterit ja kuuluisat huussit löytyy.
Sitten on ruokaryhmä Lammen rannalla. Nyt vaan sitten kahtelee hyvää leiripaikkaa, kun yöksi on luvattu oikein kunnon rankkasadetta ja se alkaa tässä illalla jo vähän ja jatkuu aamuun. Niin nyt pitää saada teltta oikein minttiin, ettei kastu. No joo, nyt oikein panostin kuule teltta paikkaa ja laittamiseen, niin on kyllä harvinaisen pinkeen, että nyt ei jää kyllä tästä pystytyksestä kiinni. Pikkusen se jännittää, kun ei ole oikein mahdottomalla rankkasateella testannut, mutta ihan hyvät luotot on, että semmoista pitkäaikaista vesisadetta se on kyllä kestänyt hyvin. Ja kyllä, harvoista oikein viimeisen päälle tyytyväinen on tähän telttapaikkaan. Joo, yllättävän kivuuttomasti mennyt, vaikka oli noin nousuja ja laskuja. Että olen saanut vähän järkeistettyä rinkan painoa ja sitten vähän jopa rasvaili tuossa jalkoja jonkun aikaa ennen reissua laakua, niin varmaan silläkin osaa syynsä, että yleensä mulla on nuo ukkovarpaat vähän kipeytynyt. Nyt on yllättävän ok. Ja välillä muistaa sitten tauoilla ottaa kengät pois ja kuivatella sukkaan. Ne on kyllä loistava alustakin. Nyt se on varmaan, kun tässä oikein tarpeeksi hehkuttelee, niin kastutaan sitten. Mutta mukava se oikein koeponnistaa kunnon sateellakin tämä näin. Kun se pitäisi olla niin tosissaan oikein rankkaa. Ja on kyllä komiat maisemat teltalta. Ei tässä on aivan vallan unohtunut kuule ottaa pienet sillen. Nyt kuule otetaan täältä näin. Vettä. Pienet sille. Joo, nyt se rupeaa vähän piskottelemaan. Oikein hyvää aikaa. Joo, siellä tuli taas pitkän kaavan kautta nuotiolla istuttua ja turistua niitä näitä. Nyt tosiaan tänne telttaan sitten siirryin. Ihan hyvin rupesi tässä sateilemaan. Pikkuhiljaa tässä nukkumaan ja ootellaan minkälaista sadetta se tuossa aamuyöllä sitten on. Mutta eipä siinä, katsellaan hyviä öitä ja katsotaan tuleeko yöltä raportoitavaa vai meneekö hienosti. No niin, huomenta.
Aika rankasti vettä kyllä yöllä tuli ja vieläkin tiputtelee ihan hyvin, mutta kyllä yllättävän hyvin teltta kestänyt. Tuonne vähän, siinä oli aika paljon tavaraa nojain, niin siihen tuli tämmönen ihan pikkunen kostea läntti ja sitten tähän näin, niin se on vähän semmonen oli nihkeä, mutta ei niinku ei oo silleen läpi tullut, että se on. Ja tuo lieve tossa jää, kato vähän tolleen irti maasta, niin sieltä roiskinut sitten. Ja vaelluskengät hokasin laittaa tommoseen pussiin onneksi. Ja rinkka nyt on sitten pikkusen tuolta pohjasta kastunut, kun se ei niin hyvin mahu tohon noin, mutta ei oo mikään varusteet onneksi kastaa. Selvittiin. Joo, sitten kuulee aamiaishommia ja varmaan tässä odotellaan, että tuo rankisade loppuu. Se näyttää sääennusteiden mukaan 9 maissa hiipuva aika hyvin, niin varmaan lähdetään sitten jatkaa matkaa. Oho. Tänäänkin on semmoinen varmaan kuin 10 kilsaa matkaa. Pientä sateen uhkaa tohon päivän päälle on kummiskin ja märkä tuo maasta varmasti. Joo, heipä siinä. Aamiaista naamaa ja no en mä tiedä sanoinko mä sen. No, aamiaista naamaa ja leirin purkua. Aamupalaksi tällä reissulla joka aamu niin maitojauhetta ja protskujauhetta siihen vähän sekaan ja sitten on granolaa. Siellä kuivattuja omenoita. Niin menee itsellä ainakin paremmin alas kuin puurot. Sitten kätevä tuo titaanikuppi, missä keittelin nuo aamukahvit, kun kun pikakahvit keittää, niin se keittää kupillisen ja nopsaa tuossa kaasukeittimellä. Joo, sitten tämmöisiä kuivattuja mangoja. Nää oli mulla jo Lemmenjoen vaelluksella mukana, mutta jotenkin vähän niinku epäilytti. Ei tullut edes avattua, mutta ihan ok nää maistuu. No joo, lähdettiin jatkaa matkaa, niin seuraava olisi tommonen 6 kilsan siirtymä sitten lounaspaikkaan. Ja lähdetään vähän niinku laskettelee pois täältä tuntureilta. Sade onneksi loppu. Kova tuuli tässä on. Oikein mukavat kelit vaellella. No niin, nyt tultiin tämmönen soidensuojelualueelle, tämmönen, oliko se nyt 64 kilometriä laaja alue, niin pitäisi olla komiaa suota luvassa. Pikkusen tässä tulvii osaa pitkoksista, mutta muuten oli ihan hyvä.
Sellainen, että se lähtee ihan jalan alta. Taivaan vuohi lähtee vähän kauempaa. No mikä sä sanot? Jänkä? Se on kurkkulinen. Saanko sulle kuvaa tästä? Joo. Kato, mä sanon, se lähtee niinku jalan alta melkein. Joo. Joo, eli tässä on tämmönen peuranpyyntikuoppa aidattu oikein. Eipä sitten nyt paljon enää jäljellä on. Sinne ne on peuroja ajanut ja siellä on ollut seiväs pystyssä ja sinne kuollut sitten. Joo, siinä on kyllä hassu kuuseoksa. Se on niinku tosta oksasta lähtenyt alaspäin ja tehnyt tommosen hieno, mikä nyt lieneekin. Tämmönen kiva laavu täällä Suksenpaistamajärvellä. Siinä pidettiin hyvä paussi tässä Suksenpaistamajärvellä ja nyt lähdetään jatkaa matkaa tuonne Aikkipeitsiinkö se nyt oli. Sinne on joku 5 kilsaa. 4,4 näytti tuo taulu. Siinähän tuli oikein joki vastaan. Rupesi tässä vähän vettä sataa. Testaillaan vähän sadekamppeita, miten pitää. Joo, tässä tultiin tähän vähän matkaa nyt tietä saa käppäillä. Joo, tässä kävi vähän hämmentävä tapaus, kun tässä pikkupaussilla oltiin ja yksi auto tuli tohon noin, ajo ohi ja pysähtyi, niin kuski tunnisti sitten, että videota kahtelu. Terveisiä sinne vaan. Oli kiva törmätä. Mutta joo, vähän matkaa tätä tietä ja ei hirviästi pitäisi enää olla yöpaikka. Tässä on tosi hyvät polut täällä kyllä ollut, mutta nyt oli jopa muutama kivi kasaantunut samaan paikkaan. No niin, nyt saavuttiin tänne. Yöpaikkaa ja komia tupa näyttää olevan kyllä. Ja tämmönen oikein komia tupa kyllä. Kamiinat ja laverit ja kaikki. Päivätupahan tää on, mutta kylläpä täälläkin
porukka yöpynyt. Joo, mulla ei teillä karttaa oo, mutta täällä meillä oli, täältä me lähettiin ja eka yö oltiin tuossa Tervanpolttamalammilla ja sitten oltiin toinen yö Palotunturilla ja tuolla noin ylimmäinen Palotunturi. Tänään sitten käveltiin täällä nämä suot ja nyt ollaan sitten Aihkipeitsillä. Joo, nyt saakin viimeisen illan telttapaikan oikein laittaa komialle paikalle tähän näin. Vähän voi olla kostea paikka tässä, mutta sen uhalla mennä, jos sais hyvät somekuvat tämmöiset. No niin, nyt se on sitten majoitekki taas kasassa. Tuossa oli ihan kiva, sai päivätupaa heittää kamiinan päälle ja siinä lämmitellä ja tehdä vähän ruokaa. Ja pikkusen jotain vaatteita vähän kuivata, vaikka ei nyt oikein märäksi päässytkään. Joo, täällä on vähän tämmönen kylmän kostia keli. Se on aika kylmää luvannut yöksi, varmaan lähemmäksi nollaa menee. Kiva, tuommoinen usvakin menee tuossa järven pinnalla. Mutta joo, ei kai siinä. Viimeistä iltaa fiilistelee tässä näin. Tuossa tuvassa kaminan lämmössä istuskeltiin iltaa ja höpöteltiin taas vähän vaikka ja mitä maa ja taivaan väliltä. Muut meni jo tuossa koisimaan, niitä ei tuli tänne telttaan, niin kaakaut ja patukat vetää. Vettä vaan sateilee, muuten on se pistänyt nuotia tuohon pihalle. Möllötellään sitten teltassa. Mutta sanotaan hyvät työt tässä välissä ja kahtellaan aamulla lisää. Täällä sitä on aika kylmää aamuun herätty tämmönen
Mukava, olisiko pari astetta lämmintä ja aika kosteet. Ihan hyvin kondenssia tullut tässä näin. Kaunis, rauhallinen aamu ja aamupalat syöty ja pakkaillaan leirit ja lähdetään jatkaa matkaa. Että tänään olisi vielä ainakin 10 kilsaa matkaa ja varmasti komeita maisemia vielä luvassa. Ja päätepiste sitten Salla ja pizzeria. No niin, jokunen kilsa tässä jo tullut. Aika kolia keli. Tässä näin. Ja jokunen kilsa sitten jäljellä tonne taukopaikalle. En muista mikä se oli. Olisiko Sisken lammet ollut siellä. Niin jonkun sortin kotaa siellä sitten. Kivaa mehtämaastoa täällä. Tässä vähän tämmöstä risteystä, niin jos tommonen tuo Ruuhitunturi kierrosko se nyt on, mikä tässä menee. Me mennään tonne Siskelilammelle, lounaspaussille. No niin, hiiripöllökin siitä bongattiin lentävä ohi. Niin siinä möllöttää ja kahtelee. Vähän käsi tärisee, mutta älkää antako häiritä. Oli kyllä mukava tuo pöllö tossa noin. Se kahdestikin lensi meidän yli ja jäi niinku meitä ihmettelee aina vähän matkan päähän puuhun. Niin sai ihan kohtuullisia kuvia siitä. Että aina se on hieno nähdä pöllöjä. Vielä mukavempaa, kun saa kivoja kuvia. Ei ole turhaa kannettu lintuputkeen mukana. Siinä on kyllä mahdottoman jykevä petäjä. Aivan käsittämättömän paksu. Siinä ei pikku käsi tunnu missään. Siskelilammelle saavutaan. On kyllä kiva näköinen paikka tässä suon vieressä ja taas pieni suolampi. Joo, tämmönen kiva paikka taas täällä on. Kivan näköinen kota, missä voisi katsoa jopa pitääkin. Joo, tuolla tuli viimeinen eväspaussi piettyä ja nyt sitten loppurutistus tonne poroparkkiin ja pizzalle.
niin, se olisi 1,6 enää jäljellä. Tultiin tähän kansallispuiston puolelle tää loppumatka käppäilee. Finaalissa rupeaa ole. Täällähän loppumatkasta tuli aivan kunnon valtatietä sitten. Nyt ei, tuossa oli useampia tulipaikkoja ja pienempiä kierroksia kanssa välissä, kun saavutaan tänne tunturikeskukselle vai mikä ne olikaan. No niin, se rupeaa jo sen verran lähellä tää loppu olee, niin vois pienet loppuspiikit tässä vetästä. Niin. Tää on kyllä yllättänyt tää Topsakan taival ja Salla muutenkin, että on ollut tosi kaunista ja tämä reitti ainakin niin tosi hiljainen ollut. Mitä nyt tänne loppupäähän tultiin sitten, niin täällä on porukkaa vähän enempi sitten, mutta voin kyllä suositella tätä reittiä. Että ei kai siinä. Me painutaan tuohon pizzalle ja saunaa ja mökkiyö ensi yöksi varattu. Niin eipä siinä, palataan kuule asiaan. Huomenna on sitten 10 päivän siirtymä ja sadetta lupailu. Lukee, että olen käymässä.